Tietääkö joku, onko tämmöisellä jotain keräilyarvoa? Mulla olisi tämmönen ihan käytännössä uudenveroinen, niin tämmönen Polaroid-kamera sieltä, onko se nyt 80-90-luvulta ehkä. Ja ei ole monta rullaa kuvattu, että mä tiedä saaks tähän näitä filmejä vielä, mutta tosiaan tää on tuo kaapin perällä ollut ja nyt sattui silmiin, että sillä ei ole monta kasimusta niitä kasetteja, mitä tänne laitettiin, niin kuvattu. Että ihan käytännössä uuden verone. Että olisi kiva tietää, onko tämmöisellä jotain arvoa nykypäivällä jollekin keräilijälle tai jollekin alasta muuten kiinnostuneelle. Että.